första natten. En nyfödd stjärna lyste klar. Den skulle visa vägen, och vi har följt den sedan dess i alla dagar. Den visade oss livet, långt större än vi sett förut. Och genom alla dagar så vill den leda oss i hand till livets slut. Strid i to do it all my-
is more than just a Christmas tree to decorate my home. No more blue Christmas, now that I found you. Oh, no wonder that I thought that they were going out of style. I just had to meet you to make Tack så mycket. Mina damer och herrar, du har nöjd att höra. Den här flickan som sjöng precis för er är årets musikstipendiat som utsätts av Tornes musikklubb tillsammans med kulturskolan. Det var hon sist den var en laulustipendiat joka on musikklubb ja koulu yhdessä valitsen. Marie Willman. Hän esitti meille semmoisen laulun kuin että No More Blue Christmas. Vad är det där Blue Christmas? Kan du förklara mikä se on? Kan puhuuko se suomen kieltä? Ingen finska, nej. Men, meänkiel? Nej, ingen meänkiel direkt heller. Men jag kan ta det på svenska. Gör det. Blue Christmas, jag tänker väl att det är som lite mörkare jul då, så att säga. Alltså som den inte brukar vara. Mm. Är det negativt eller positivt? Negativt. Aha, se oli aina surullinen laulu tämä, koska se on semmoista vähän sameampaa joulua, semmoinen vähän pimeämpää joulua kuin se normaali joulu. Se on se sininen joulu. Tuossa oli sininen ääni kuitenkin, se oli loistavan mukavasti ja haluan musiikkiluvun puolesta onnettelua sinua ja pyytän, että meidän puheenjohtaja Ylva Sakrisson, jaha, jos ei ole paikalla, me ei oikein sanoa nimeäkään vielä. Ylva Sakrisson, ole hyvä. Kiitos. Ja olemme också till svenska då. Det är alltså ett musikstipendium som musikklubben har och vi har delat ut det här då i Haparanda i förrgår, Övertorneå igår och sen är det då Pajalas tur. Och årets musikstipendiat då från Tornedalens musikklubb i Pajala är som ni säkert förstår Marie Willman. Varsågod. Och till det här då hör förutom diplom, blommor, även ett pris då, en liten check brukar vi ha, men KG han fixar det på annat sätt. Ja, här reilumpaa föreningen, täällä otetaan sattaisia kuule plakkarista. Varsågod. 1000 kronor i till din förkovran. Jatko. Applåderna väl förtjänta. Marie Willman. Tack ska du ha. Och lycka till i framtiden. Lycka så mycket applåder som måste säkert komma nästa år också. Ego niin, että ensi vuonna laulamaan meille kaikille. Se on selvä. Meillä ei niin monta tuota numeroiden alla jäljellä. Mutta ennen sitä mä haluaisin esittää semmoinen aika kamalan plootuläjän soittaja täällä. Tuupan soittaja Matti Virtanen. Näytäpä se tuupakin. Se on melkein semmoinen 200 kilon retkelle pitää raakata myöten. Se on helppo tämä musiikin elämä, musiikkoiden elämäkään. Matti on eläkkeellä ollut sotilassoittaja. Onko se oikein? Oli. Sen, minä damer och herrar, halusin esittää meidän basistin kulttuurikoulun rehtori Anders Trygge. Ja kun vauhtissa ollaan. Meidän pianisti, kapellimestari,
sovittaja Thomas Bergeskans. Du fick ovanligt mycket applåder faktiskt. Va? Det var mer applåder än igår. Jag tror det var 5,7 på skalan tyckte jag det var. 5,7, Richterskalan tänker. Någon sån pienempi jordbävning i semmonen applådi. Mutta visst inte osa att anta iso jordbävning i täällä. Otamme koko orkestri semmonen mahta applådi ja vähän tällekin applådi. No nu riittää, te räkke. Ei, ei, vähän hei. Ei ne kuuntele minua ollenkaan. No se on dirigentis. Väntaska jag göra? Händer ju ingenting. Minä haluaisin kyllä nähdä vielä kertaa, että toimit. Fungerar det verkligen? Du måste vara musikalisk, vet du. Jag är jättemusikalisk. Det är som inte minun vuoro laulaa sulaa. Minä saa koskaan laulaa mitään tässä orkestra. Får jag inte sjunga en låt? Nej, se oli kuule viisas päätös kapellimestarilta. Mutta nyt tuli semmoinen historiallinen hetki. Ensimmäinen joululaulu meidän kielellä, mitä siskot Nylyn tuolta Markus Vinsaston käännän, se on Märta, Kaari ja Linnea. Muistinko me oikein kaikki nimi? Ääni här. Ote täällä, Nylyn. Ne on kääntäneet Tyysen Jylle just till meidän kieli, ja sen esittää meille Daniel Sandström. Onko se minun sulään takana, että ei pöläätä? Daniel, kan du komma hit? Tarvitsisi vähän, mehän vähän hakea tuota praata tästä Danielistakin. Se on ollutko 14 vuotta, kun se tuli meille tuota Pusse Lindbergin koulusta tuolla Svanstena Sääskisavarille, kuule, ja alkoi laulaamaan meidän kanssa. Sitten saakka se on ollut myöten. Se on melkein, mulle tuli niin kuin poika tämä. Se on meidän son, kan man säga. Hur har du själv trivs med sjunga och sådär? Kuinka se oli viihtynyt laulun kanssa ja... No hyrry pappa, det har varit, alltså, varit väldigt... Ja, men det är bra. Jo, 10 år har man nu... Stått ut med mig. Jo, det har varit jättekul. Har ja, jag tror inte du pratar sant. Men det har gått jättesnabbt också, har det gjort. Så att... No niin, anna mig ta en kokkeila. 1000 juleljus, eli 1000 kynttilä sytytet. Olipa hyvä, Daniel Sandström. Kiitos, kiitos. Jokaisen syön.
Tack så jättemycket. Nu vill jag ha Tuovi på scenen med mig. Så ska vi tillsammans framföra Talven Sylin. Kun mieli kaamekseen taas jää, kun talvi kaikki kadut viilentää. Ja suuret metsät hiljaa vaan, on lumi viitta harteillaan, on koko luonto mennyt nukkumaan. Täytyy totutella siihen, ettei aurinkoa näy. Katsomassa hiukan vaan se meitä käy. Talven syliin lumen valon jäädään vaan, jos kylmää vuosi tullessaan. Sun läheisyydes lämpö saa mut sulamaan. Talven syliin tähän talon jäädään vaan, ja unelmiin me uskotaan, ne meidät yli pitkän. Talven selä kyllä kannattaa. Näin aikanaan maa pohjoinen saa talvi turkin valkoisen ja nurkin napsahtelee pakkanen. Vaan maassa roudan, maassa jään, taas valon juhlaa vietetään. Ja päivän pitenevän jälleen näen. Kimaltavan pakkas aamun talvi iltaan siniseen. Sinun kanssasi mä pienen retken teen. Talven syliin lumen valon jäädään vaan, jos kylmää tuo se tullessaan. Sun läheisyytes lämpö saa mut sulamaan. Talven syliin tähän talon jäädään vaan, ja unelmiin me uskotaan, ne meidät yli pitkän talven selän kyllä kannattaa. Sun kansas elämässä kiinni minä oon. Ja luotan pimeässä kevät aurinkoon. Talven syliin lumen valon jäädään vaan, jos kylmää tuo se tullessaan. Sun läheisyytes lämpö saa mut sulamaan. Talven syliin tähän talon jäädään vaan, ja unelmiin me uskotaan. Ne meidät yli pitkän talven selän kyllä kannattaa. Tuovio Daniel. Tuli kerran vuoksi oikeat nimetkin. Voidaan sekoittaa sinne tänne, mutta se kuuluu asiaan. Och nu, Kulturskolans barngrupp under ledning av Johan Grönberg. Olkaa på hyvä. The near and the dear one.
old and the young. Oh, Merry, Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas. The rich and the poor one, the road is so long. And so happy Christmas for black and for white, for the yellow.
Pajalan kulttuurikoulu ja Kristiina, me jatketaan vielä yhdellä laululla tässä yhteislaulussa, niin Julen är här. Ja minä toivon sitten, että te kaikin täällä tunnette, että joulu tosiaan on tulossa ja se on jo melkein täällä. Sehän näkee näistä flikoista lapset, meidän tulevaisuus, meidän toivot kaikki. Tässä on 2, 4, 6, 8 semmoista muistoa meille kaikille, että lapset on se tähdellinen henki joulun vietossa. Anna yksi aplodi vielä näille flikoille. Johan Grönberg, Kristiina. Kutsun sitten kaikki solistit lavalle. Och ska vi tillsammans ta julen här. Och ni får vara med och sjunga. Jos haluatte laulaa tässä laulussa, niin voitte olla mukana. Tämä on meidän sitten viimeinen kappale ja toivon tällä laululla teille kaikille hyvää joulua. Julen är här. Orkestern. Tack ska ni ha så väldigt mycket.